Tässähän on meidän Samurai 110. Lipaalle on vedetty joo. Sitten täällähän tää meidän on. Tuu ihan sileä. En oo jaksanut oikein puunailla, tää on aika likainen, tää on ollut seissyt tallissakin. Siinä olisi myynnissä 110. Mutta ennen kuin myyn, pistän tän runtaan. Tämähän on irti. Se pitäisi olla tuossa, että se saisi kipinä. Eipä saa. Sitten pitäisi vaihtaa. Sitten tää on hajonnut. Mä vaihdan tähän jaksin tupit. Sitten tää on tämmönen.